Nyt on torstai ja mä ajattelin tänään tehdä yhtä helppoa ruokaa. Mä löysin reseptin tässä muutama päivä sitten ja mä ajattelin tänään kokeilla tehdä sitä. Se on helppo pad thai. En mä koskaan tehnyt tätä, mutta ajattelin varsin kokeilla nyt. Ja siinä on 10 eri ruoka-ainetta, jotka on tässä reseptissä. Ja ne on tuommoisia valmis noodle-paketteja, että ne pitää keittää nuo noodleit ensin. Ja siinä maustepussit kans mukaan, ne jotka on tuossa. Ja sitten kaataa se vesi pois. Ja sitten pitää myös tehdä jonkinlainen sekoitus, mun pitää lukia tarkemmin sitä reseptiä. Mutta tuota soijaa ja kananmunaa ja sokeria, niistä piti tehdä jonkinlainen sekoitus. Siinä luki kyllä japanilainen soija, mutta mä paan tuota soijaa, mitä mulla oli. Ja sitten paistinpanossa paistaa tämmöistä valmis grillattua, viipaloitua kannaa. Ja sitten vissiin piti panna nuo nyydelit sekkaan ja se soijasekoitus. Pitikö ne paistaa tuossa öljyssä? En mä muista niin tarkasti. Ja sitten kurkkua paloitella. Ja vähän mitä sipulia tuo on, salaattisipulia päälle. Ja laimjuissia. Ja suolapähkinöitä. Että se vaikuttaa oikein helpolle ja hyvälle, että mä rupian kokeilen tekemään sitä nyt. Mulla on nyydelit kiehumassa tuolla. Ja sitten mä sekoitin tuommoiseen pikkukuppiin sitä soijaa ja sokeria ja yksi kananmuna. No niin, nyt se on valmis. Mä en ole vielä maistellut sitä, mutta ainakin mitä mä näen, niin tuo nyydelsekoitus tuli niinkin tummemmaksi kuin mitä siinä reseptikuvassa oli, vaikka mä panin vähemmän soijaa. Mutta ei katse haittaa. Vai onko se japanilainen soija sitten vaaliampaa? En tiedä. Mutta mä rupian maistelemaan nyt. Mä ajattelin lähteä vähän kävelylenkille. Tuulee kovasti. Mutta pitäisi ruveta liikkumaan enemmän. Niinhän on sanonut kauan aikaa. Mutta kun nyt viime aikoina on tullut käveltyä vähemmän kuin mitä ennen. Enhän mä saattoin käydä vaikka kuinka monta mutkaa päivässä aina eri asioilla. Mutta nyt tulee vähemmän. Niin, mulla oli yksi asia tänään, mun piti lähteä. Niin mä ajattelin, mä kävelen vähän mutkan kautta tässä nyt, että saa pikkusen ekstra liikuntaa. On hieno päivä kyllä, mutta tuulee tosiaan. Ja mukavaa tällä, kun kävelee, niin sitä aina näkee tuttuja. Tuolla on kirkko. Pari tuttua tuli jo vastaan. Yhden kanssa me seisottiin ja puhuttiin. Se oli hommannut koiran. Oikein hieno semmoinen Saksan paimenkoira vissiin. En mä kysynyt, mutta se näytti siltä. 4 vuotta, mutta aika pieni silti. Se sanoi, että siitä olisi pitänyt tulla poliisikoira, mutta se oli jo... Mä tiedän mikä syy se sanoi, että se ei niinkö pystynyt kuitenkaan, että se ei päässyt läpi jostakin testeistä tai mitä se oli. Niin, se mun kaveri sai sen. Tai sai ostaa varmaan, en mä tiedä. Tuulee.
tosiaan hirveästi. Niin mä tein sen pad thai, se helppo variantti siitä. Se oli se ihan hyvä. Mä en tiedä muistinko mä sanoa kaikki miten mä tein sen, mutta se oli Coopin sivuilla se ohje kuitenkin. Että ja mä tein nyt suurin piirtein sillä ennen kuin sinä luki. Suurin piirtein. Paitsi että mulla oli se kiinalainen soija. Kai se oli sen japanilaisen tilalla. Tässä on nyt se tehasalue. Mun vanhemmathan, kun ne tuli Ruotsiin, niin ne kumpikin sai työtä tuolta tehtaalta. Ensin mun isä ja sitten, no minähän synnyin sitten, olisiko ollut, en mä tiedä, puoli vuotta vuosi sen jälkeen, kun ne tuli tänne. Puoli vuotta olisi, tai vähän yli. Vaan sitten kun minä olin ehkä vuoden täppäri, niin äitikin meni tuonne töihin. Mä oon kiertänyt tuolla mutkan kautta. Rupiaa jotkut puut olla jo ihan oranssisia. Ja nyt ei oo niin paljon vettä tuolla niin kuin silloin yhdessä vaiheessa oli kesällä. Tuo puu on hieno täällä. En tiedä näkyykö se täällä. Mä ajattelin, kun mä menen kotiin, niin mä paan no pyykkikoneen käyntiin ensin ja sitten kahvia tulelle. Mä tiedän, zoomasinko mä oikein. Ruotsin lippu heiluu tuolla tuulessa. Puun takana oli. Oli mukava kävelylenkki. Kyllä se tekee hyvää kävellä.